Katselin muita katsauksia Equestria-tytöt ja minulla on paljon sanottavaa. Ensinnäkin haluaisin ensimmäisen jakson selittää miten madekuudet päätyvät maan päällä ja saat muuttui. Ihmisille spike tulossa koira. Jos on asioita, jotka haluan säilytettävä Equestria-tytöt. Ne olisivat ihoon samanvärinen kuin niiden turkit, persoonallisuudet, merkkiä tai puutteja siivet. Joilla alicorns, Pegasi ja unicorns kutsua enkeleitä ja sorcerers. Rainbow Dash supernopeus ei vain ole hänen lennon, mutta hänen klannissa myös. Ja Fluttershyön olentoviestintävaltuuksia, syy niille on. Koska Equestria-tytöt ole juurikaan mitään vaikutusta My Little Pony. Ystävyys on taikaa ei tarkoita se voitti lainausmerkki tonni olla sidoksissa siihen kuin on animoitu spin-off-sarjan. Jos Lauren Faust haluaa humanisoidulle ponit alkaa seurustella. Se on okei niin kauan kuin tytöt tai pojat päivämäärä on sama persoonallisuuksia. Haluaisin myös näyttää tehdä se yleisö haluaa oppia kamaa tavalla Animaniacs teki, lauluja, alkaen. Päivitetyn version maailman kansojen laulu.